Hei kaikille, mä oon Mikko Kemppinen Rekotorin perustaja ja tää videon tarkoitus on olla lyhyt opas Rekotorista kaikille tuottajille sinne. Ja jos et vielä tiedä mikä Rekotori on tai miten se voisi auttaa sinua tuotteena, niin mä laitan linkin tuohon alas sitten videokuvaukseen, niin se löytyy sieltä. Eli tää homma lähtee siitä, että luodaan se tuottajatili ja sen pystyy luomaan täältä tuottajille sivun alta. Täällä löytyy kaikenlaista tietoa tästä palvelusta ja kuinka tämä toimii. Tämä palvelu on yritetty pitää tosi simppelinä, että kaikki osaa käyttää ja ei mitään ylimääräisiä juttuja. Sitten täältä alalta löytyy tämä rekisteröidy tuottajaksi, painetaan sitä. Sitten se kysyy kirjautumaan sisään. Facebookhan se kaikista helpoin ja tutuin tapa, niin mennään sille. Sitten päästään tänne tilan luomiseen. Tonne oli jäänytkin joku nimi, mutta sillä nyt ei ole väliä. Valitaan se tilan nimi. Ja mä nyt on valinnut täältä Sokkalan liha- ja marjatila esimerkkinä. Sitten voidaan laittaa kuvausta ja kuva, jos halutaan. Voin täältä valita jonkun kuvan pikaisesti, tuosta noin. Nyt siellä on hieno kuvakin. Sitten mennään seuraavaan. Tässä voidaan valita minkä tyyppinen tila. Nämä ei ole pakollisia, mutta saa valita jos haluaa. Mä laitan karjatilaa ja luonnonmukainen laidunkasvatus ja lihatuotteet, vaikka marjat, ollaan nyt marjatila. Sitten tähän voi laittaa yhteystietoja, ei ole pakollista, mutta saa laittaa. Mukavahan se on asiakkaalle, jos siinä näkyy jotain tietoa siitä tilasta. Ja tässä on sitten pakollinen kenttä, että kuinka otat maksua vastaan. Otetaan vaikka kortti ja käteismaksu, se on mulle. Sitten tässä näkee vielä yhteenvedon siitä profiilista ja sitten vaan luodaan. Ja sitten tähän tulee tämmöinen alkudialogi, missä kerrotaan seuraavia vaiheita. Eli luodaan niitä tuotteita, sitten liitytään siihen Rekorinkiin, missä ollaankin jo siellä Facebook-ryhmässä, ja sen jälkeen liitytään tapahtumaan ja voidaan lisätä nämä äskettäin luodut tuotteet sinne. Eli ihan ensimmäinen steppi näkyy täällä, että lisätään tuotteet. Eli Rekotorissa on kahdenlaisia tuotteita. On näitä kiinteähintaisia tuotteita, kuten tämä mansikka 5 kiloa, 45 € per laatikko. Ja sitten on vaihtuvapainoisia tuotteita, kuten tässä tämä tomahawk. Sille asetetaan hinta. Esimerkiksi tässä on 35 € kilo. Ja sitten sille asetetaan arvioitu paino, mikä on 0,7 kiloa. Ja siitä määräytyy se hinta. Tästä se asiakas pystyy näkemään sen keskimääräisen hinnan. Ja sitten siellä noutotapahtumassa sille merkitään se lopullinen paino, mistä se lopullinen hinta laskeutuu. Tästä sitten kerrotaan lisää tämän videon loppupuolella. Ja helpoin tapa tässä nyt on se, että luodaan ne tuotteet julkaisusta. Eli tähän voi tuoda sen sinun Facebook-myyntijulkaisun suoraan. Käyt vaan kopioimassa sen vaikka Facebookista tai missä Excelissä se onkaan. Ja tuot sen tähän. Mulla nyt on tässä esimerkkinä muutama tuote. Ja sitten vaan painitaan poimit tuotteet. Tässä menee ihan pikkuinen hetki. Ja sitten ne tuotteet tuleekin tänne näkyviin. Ja ne on niin kuin luotu lähes valmiiksi. Sen jälkeen vaan tarkistetaan, että siellä on kaikki oikeat tiedot. Tästä voidaan painaa esikatselua, niin nähdään, että tomahawk 0,7 kiloa keskimäärin painaa ja 24,5 kiloa ja 24,5 € per kappale. Ja näkyy se kilohinta. Eli ne on mennyt ihan oikein. Sitten tuo, kun kilohinta on ollut tuo. Ja sitten on mansikkaa, 45 €. Myyntiyksikkö varmaan tässä olisi sitten, voisi vaihtaa sen laatikon tänne. Ja sisällön määrä 5 kiloa. Sitten jos esikatsellaan nähdään, että mansikkaa 5 kiloa, 45 € per laatikko. Ja tuolla näkyy sitten kilohinta myös. Järjestelmä laskee sen automaattisesti. Ja sitten on vielä puolukkamehu, 1 litra, 8 € pullo. Ja nyt voitaisiin vaan periaatteessa painaa luo tuotteet. Tai se nopein tapa lisätä ne. Sitten ne tulee näkyviin tänne listaan.
Ja nyt huomataan, että niiden varasto on vielä 0. Tämän varaston idea on se, että se tarkoittaa, kuinka monta kappaletta sä pystyt myymään. Mä nyt tietäisin, että mulla olisi vaikka 35 laatikkoa noita mansikoita, niin laitetaan 35. Puolukkamehua on tullut tosi paljon, mulla on niitä 100. Ja noita tomahawkkeja nyt ei ole kuin sitten se 10 kappaletta. Noin. Nyt meillä on täällä kaikille joku saldo, että kuinka monta tavaraa meillä periaatteessa on. Ja tässä on myös toinen mahdollisuus lisätä tuotteita ihan käsin. Täällä on ohjattu. Tänne voisi vaan kirjoittaa vaikka mustikka, jos helposti laitetaan. Täällä tulee ehdotus kategoriaksi, niin voidaan valita se. Sitten mennään seuraavaan. Nähdään, että se kategoria on valittu. Se on marjat ja mustikka. Jos sitä omaa kategoriaa ei löydy täältä, niin voi myös kirjoittaa minkä tahansa kategoria. Sitten mennään seuraava. Voidaan lisätä tässä tuotekuva, jos semmonen löytyy. Mulla nyt sattuu olemaan täällä, niin se olikin liian pieni. Eli tässä pitää olla tietyn kokoinen kuva, että se pysyy järkevän näköisenä, että se ei näytä asiakkaalle ihan tosi huonolta. Ei nyt lisätä kuvaa, mennään vaan eteenpäin. Sitten tulee kysymys, että myydäänkö painon mukaan. Tässä on se idea, että jos on vaikka lihapaloja, on naudan ulkofile esimerkiksi. Ne on usein vähän vaihtelevan painoisia ne palat, ja tää voidaan sitten merkitä myöhemmin. Mutta nyt kun mustikoita myydään, niin niillä on kiinteä per myyntiyksikkö. Tässä voisi kirjoittaa taas sen kuvauksen, vaikka että poimittu itse lähimetsästä, mitä vaan. Sitten laitetaan oletushinta, vaikka 10 €, sisällön määrä. En nyt tiedä mikä se olisi se oikea suhde tuossa tällä hetkellä, mutta vaikka 500. Ja mikä myyntiyksikkö, no aika usein varmaan tulee rasiassa nuo mustikat. Ja sitten tässä taas kysytään sitä varastosaldoa. Sen voi laittaa nollaksi, jos ei vielä tiedä, mutta jos tietäisi, että näitä on vaikka 55, niin painetaan noin. Sitten tässä tulee vielä esikatselun mahdollisuus, että minkälainen se tuote on, ja lisätään se tuote. No nyt meillä on kaikki tuotteet lisättynä nimittyä sinne rinkiin. Tästä kun painetaan, päästään sinne rinkisivulle, ja siinä voidaan myös siis siirtyä tästä tai sitten täältä tehtävistä. Täältä voitaisiin nyt etsiä se oma rinki. Liityn tosta tonne. Liitytään vaikka Reko Anttolaan. No. Sitten tässä on semmonen, että se ryhmä voi olla, että sinne pääsee suoraan ilman hyväksyntää. Tai sitten, jos se ringin ylläpitäjä on laittanut, että se vaatii hyväksynnän, niin pitää sitten odottaa, kunnes se ylläpitäjä käy hyväksymässä sen sinun pyynnön. Mäpäs käyn nyt hyväksymässä sen täältä. No niin, ja nyt meidät onkin sitten hyväksytty sinne Reko Anttola-ryhmään. Täällä on tullut ilmoitus, että on hyväksytty. Ja voidaan palata tänne yhteenvetoon. Tämä yhteenveto on se kaikista tärkein sivu, missä näkyy kaikki tulevat tapahtumat. Ja täältä pystyy myös luomaan tapahtumia, jos sitä tapahtumaa ei ole vielä kukaan sinne ryhmään luonut. Nyt jos haluttaisiin liittyä tähän, niin painetaan vaan tosta. Sinne tulee näkyviin ne tuotteet, mitä on, ja pystyy valitsemaan, jos ei haluaisi jotain tuotteita nyt jostain syystä listata. Ja tässä alalla voidaan sitten määrittää se tilausten takaraja, että kuinka kauan ennen sitä noutotapahtuman alkua et halua enää ottaa tilauksia vastaan. Se nyt voisi olla vaikka 8 tuntia. Ja se tilausaika päättyy vähintään 4 tuntia ennen noudon alkua. Eli tähän ei voi laittaa vaikka 3, vaan se pitää olla 4 ylöspäin. Mennään nyt sillä 8. Sitten liityttiin siihen tapahtumaan. Ja nyt me ollaan liitytty ja se tarjonta näkyy kaikille asiakkaille. Sitten me voidaan tästä jaa-nappulasta luoda Facebook-julkaisu. Painetaan kopio Facebook-julkaisuksi. Tänne tulee näkymään se tapahtuman tiedot ja sitten tarjolla olevat tuotteet. Tää nyt näyttää väärin, kun mä käytän tätä testiympäristössä, niin oikeasti tässä lukisi sitten se rekotori.fi. Ja sitten me voitaisiin vaan painaa tuolta kopioon.
Sen jälkeen sen voisi kopioida sinne Facebook-julkaisuun ja kaikki tulee oikein periaatteessa suoraan. Sitten kun se asiakas näkee sen Facebook-julkaisun, niin se linkki vie tänne sinun omalle myyntisivulle, mistä on helppo tilata niitä sinun lisäämiä tuotteita. Ja täällä näkyy sitten sen tapahtuman tiedot, milloin se on, missä se on, ja myös se asiakas voi painaa näytä kartalla, mikä avaa Google Mapsista sen sijainnin sille tapahtumalle. Ja on helppo laittaa vaikka navigaattoriin ja pystyy, jos on uusi asiakas eikä tiedä. Seuraavana varmaan sitten käydään läpi tämä, mitäs tapahtuu, kun niitä tilauksia rupeaa tulemaan. No niin, ja sitten meille onkin tullut tilauksia siihen tapahtumaan, mihin äsken me lisättiin niitä tuotteita. Ja se näkyy täällä, että 3 tilausta odottaa vahvistusta. Siitä myös tulee ilmoitus, ja ilmoitusasetuksesta voi laittaa päälle, että sitten tulee myös sähköpostiin, niin sitten tietää, vaikka ei avaisi tätä nettisivua ollenkaan. Nyt meidän pitäisi vahvistaa ne. Avattiin painamalla sitä tapahtumaa, ja ne näkyy täällä asiakastilausten alla. Siellä on Mikko Kemppinen tilannut jotain. Sitä voi painaa, niin näkee vähän enemmän tietoa siitä profiilista. Näkyy toi kuva ja sitten onko kirjautunut Facebookilla, Googlella vai sähköpostilla vaan. Ja sitten vaan painettaisiin vahvista. Nyt tästä menee tieto asiakkaalle, että se tilaus on vahvistettu ja ne tuotteet lisääntyy tänne yhteenvetoon, että on hyväksytty ja kuinka paljon sen arvo on. Sitten voitaisiin hyväksyä nämä muutkin täältä näin. Noin. Nyt tietää, että ollaan saamassa myyntiä 255 € edestä. Tämä on arvio sen takia, koska täällä on näitä vaihtuva painoisia tuotteita. Tästä voitaisiin sitten asettaa se paino, kun tiedetään, että kuinka paljon tasatarkkaa se painaa. Jos tämä nyt vaikka olisi 780 grammaa, niin se laskee sen hinnan sitten automaattisesti. Tämän voisi laittaa siellä noutotapahtumassa tai sen noutotapahtuman jälkeen. Tärkein on, että on tämä tieto. Tällä tavalla voidaan laskea se todellinen hinta sille tuotteelle, mikä sitten on myyty oikeasti. Ja nyt kun ollaan asetettu paino, se hinta päivittyy ja tulee se todellinen. Täällä on näköjään myös toinen tomahawk tilattu. Tää nyt paino vaikka 600 grammaa. Se oli vähän pienempi. Tallennetaan ja hinta päivittyy taas sinne. Ja sen jälkeen kun ollaan menossa sinne noutotapahtumaan, niin täältä on mahdollista tulostaa keräilylista. Tästä avautuu tämmöinen printattava dokumentti, että mitä pitää saada. Täällä on tuoteyhteenveto, missä on ne kaikki tavarat, mitä pitäisi olla sitten siellä autossa, kun lähdetään. Ja sitten on eriteltynä myös ne jokaisen asiakkaan tuotteet selkeästi. Ja sitten siellä noudon aikana tai sen jälkeen pitää myös merkitä, että onko se asiakas oikeasti noutanut sen oman tilauksensa. No Mikko nyt kävi noutamassa, niin voidaan laittaa, että on merkitty se noudetuksi. Mutta Jarno ei vaan saapunut paikalle, niin voidaan laittaa, että se ei ole tullut hakemaan. Ja Simo tuli myös. Ja sitten se todellisuus päivittyy tänne tuoteyhteenvetoon. Eli nähdään, että kuinka paljon ollaan nyt oikeasti myyty. Ja täältä pystyy myös peruuttamaan, että palautetaan vahvistetuksi. Ja myös jos siinä noudon aikana tapahtuu joku juttu, että halutaan vaikka lisätä tilauksia tai poistaa jotain, vaikka on unohtunut tuua tai asiakas kysyy, että olisiko vielä lisää tätä, niin pystytään täältä muokkaamaan sitä tilausta. Jos asiakas haluaisikin vaikka 2 laatikkoa nyt sitä mansikkaa, niin sitten vaan laitetaan 2 tonne ja tallennetaan, niin se tilaus päivittyy ja hinta päivittyy ja sitten se onnistuu sitä kautta. Unohtui tuossa äskeisessä esimerkissä näyttää, mutta näytetään nyt. Eli jos tulee tilauksia muualla kuin Rekotorin kautta, niin se pystytään käsin lisäämään sinne. Painetaan täältä vaan lisää tilaus, annetaan asiakkaalle nimi ja voi laittaa puhelinnumero, jos haluaa. Ja sitten vaan täältä laitettaisiin, mitä Sami on nyt tilannut. Sitten se
menee tonne noiden kaikkien muiden tilausten kanssa. Tässä nyt ei näy niitä edellisen esimerkin tilauksia enää, mutta joka tapauksessa ymmärrätte idean varmaan. Sitten kun se tapahtuma on päättynyt, eli se nouto on loppunut, niin pystytään päättämään se tapahtuma. Ja nämä pitää olla kaikki merkitty, onko se noudettu tai noutamatta. Pitää olla varmistaa, että kaikki tiedot on oikein, ja sitten päätetään se tapahtuma ja päivitetään ne varastosaldot. Nyt jos tuolta vahvistetaan, niin se tapahtuma on päätetty ja varastosaldot päivitetty. Eli silloin kun mennään tänne tuotteisiin, niin näkyy, että sieltä on poistunut ne määrät, mitä myytiin tuossa edellisessä tapahtumassa. Ja sen jälkeen, kun se tapahtuma on päätetty tosissaan, niin se löytyy täältä tilaushistoriasta. Näkyy, että 1 ei saapunut ja noudettuja tilauksia 2. Siitä jos avataan, päästään tänne äskeiseen näkymään, mistä sitä muutakin hoidettiin. Ja siellä näkyy ne kaikki tapahtumat, mitä on tehty. Ja tosissaan täällä on sitten mahdollisuus myös lisätä, jos on joku muu, vaikka puoliso siinä tilassa, niin voi lisätä hänet jäseneksi tähän tuottajatiliin. Ja sitten pystyy molemmat omilla Facebookillaan vaikka käyttämään tätä. Ja asetuksissa on semmoinen asetus myös, että pystyy vahvistamaan tilaukset automaattisesti. Eli sitten ei tarvittaisi että itse vahvistaa, vaan se menisi aina automaattisesti. Täällä tuottajaprofiilissa voi sitten lisäillä ja muokata näitä tietoja. Täällä voi myös lisätä kansikuvan, mikä näkyy tuottajaprofiilissa. Muistaa vaan aina tallentaa tältä alalta sitten ne muutokset. Ja omista ringeistä tosiaan pystyy niitä rinkejä lisäämään, jos sattuu olemaan monessa ringissä. Ja sitten haluan vielä mainita, että tässä tuottajan hallinnasta löytyy tämä Opi käyttämään Recotoria-nappi. Täällä löytyy selkeät ohjeet, kuinka tämä toimii. Ja pitäisi olla hyvin yksiselitteinen ja helposti ymmärrettävä. Mutta täältä löytyy vielä nämä samat jutut periaatteessa listasta. Kiitos paljon, että jaksoit katsoa loppuun ja mahtavaa, jos tuut tuottajaksi Recotoriin. Se olisi hieno homma. Ja jos tulee mitään kysymyksiä tai ehdotuksia palvelun parantamiseksi, niin sähköpostia laittakaa info@recotori.fi. Kiitoksia ja moro!